Moro. Mitä ei? Ei, ihan hyvin mene. Mennään vaikka kävelemään tonne. Paljon sulla brawlereita brawlissa? 7 kaikki. No ei muuten varmana voi olla. On. Poistanut se. Kauaksi pilasta. Älä. Mutta sitten tänne tuli joku vanha vitun papparan saatanan homo. Mitä vittuja te olla? Kukas vittu sinä olla? Miksi tää tulla minun maa? Ai sinä vittu. Tää on koulu, hä? Niin. Mutta tämä olla minun koulu. No ei vitussa ole. Vittu mursu. Sitten lähdette minun paikasta tai minä vetää teitä turpaa. Kuulepa sinä mato homma. Kuulepas sinä vittu. Mitä vittua siellä tapahtuu?